Tavoitteena meillä on se, että lapset innostuu siitä luistelemisesta ja jokainen saa onnistumisen elämyksiä ja että se olisi kivaa sekä lapsille että aikuisille. Koska vain siitä, että ihastuu johonkin liikuntaan tai liikkumiseen, niin siitä on mahdollisuus saada elinikäinen harrastus. Joku voi sitten harrastaa taitoluistelua tai jääpalloa tai mitä hyvänsä, ehkä vakavammassakin mielessä, mutta meidän tavoitteena täällä on se, että lapset saa onnistumisia ja jokainen kokee olevansa kyllin hyvä siinä, mitä tekee. Minkä ikäisille tämä on tarkoitettu, tämä luistelukoulu? Onko tässä ikäpaalikko minkälainen? 3–4 ylöspäin, että pienimpien ryhmässä on sellaisia, jotka tarvii vielä sen oman aikuisen siihen kaveriksi ja tueksi. Ja ehkä myös silloin saadaan sitä perheen yhteistä touhuamista, että kyllä siellä aikuisetkin aika lailla hikipäässä on. Ja rohkeutta lähtee mukaan, kun on vanhempi mukana sitten aloittaa. Joo, koska jäähallihan on aika kummallinen ympäristö lapsille. Täällä on liukasta, täällä kaikuu, täällä on kylmää ja kosteita, niin voi olla turvallisempaa tehdä sen oman tutun aikuisen kanssa. Tai isosisaruksen, jos on sellainen, joka pienemmän kanssa saa olla. Oletko miettinyt, miten tämä talven mittaan, kun tämä on pitkä talvi ja lähes kerran viikossa tämä on, niin miten onko harjoittelussa jotenkin painotettu ensimmäisiin jäihin erilaisia harjoituksia kuin sitten talvella myöhemmin? On, eli meillä on tavoitteena siinä, että kausi etenee loogisesti siitä ihan tuntumajäähän, rohkeus, ohjeiden oppiminen, ohjeiden kuunteleminen, ryhmässä toimiminen ja pikkuhiljaa siirrytään tasapainolle haastavampiin harjoituksiin ja ehkä ohjeitakin, että joskus tulee sitten pienillekin niitä leikkejä, missä saattaa olla 2–3 sääntöä. Eli pikkuhiljaa edetään lasten taitojen mukaan. Vähän tunnustelen, että mulla toki on kausisuunnitelma tehtynä jo valmiiksi, mutta ainahan se sitten joustaa sen ryhmän mukaan, että mitenkä juuri tämä lapsiporukka toimii. No ihan kuulostaa kivalta ja mukava nähdä seurata talven mittaan, miten homma etenee ja nähdään taas tuolla jäällä. Nähdään, kiitti.